Vaikka mä olenkin kohta jo 32-vuotias, niin mun oma tyyli on vieläkin vähän hakusessa, erityisesti vaatteiden osalta. Mutta jos mä olen jotain viime aikoina oppinut, niin sen, että leveälahkeiset housut on parempia kuin kapealahkeiset housut. Jos housuissa ei voi taukojumpata kesken työpäivän ilman, että saumat repeää, tapahtui minulle tällä viikolla, niin ne on huonot housut. Tästä syystä, hyvät ihmiset, en pidä kapeista housunlahkeista, koska ihan vaan vähän verryttelin täällä työpaikalla tauolla. Ja täällä on nyt reikä tässä saunassa. Ja minä olen itse tehnyt nämä housut. Ja näiden pitäisi olla kestävät ja niin kuin hyvin tehdyt, mutta ei, kun täällä on reikä. Saatana. Lisäksi leveälahkeiset housut on mun mielestä aika tyylikkäät vähän semmoisella vintage-henkisellä tavalla, ja mikä sen mukavampaa kuin yhdistää käytännöllisyys ja mukavuus ja se äkillinen tarve saada tehdä kyykyjä kesken työpäivän miellyttävään estetiikkaan. Moi kaikille ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden käsityövideon pariin. Jos on mun kanavalla ensimmäistä kertaa, niin hauska tavata ja tervetuloa. Mä julkaisen videoita suurin piirtein kerran kuussa, käsityöprojekteja, vlogeja, höpöttelyä kaikesta siitä, mikä mua sattuu kulloinkin kiinnostamaan. Ja jos oot ollut täällä aiemmin, niin hauska nähdä ja tervetuloa takaisin. Eiköhän ruveta ompelemaan. Mä olen sen verran minimalisti, että mulla on vaatekaapissa ainoastaan kahdet niin sanotusti siistit pitkät housut. Eli noin kapeat mustat villasekotehousut sekä sitten sellaiset vähän leveälahkeisemmat farkut. Mun pitikin vähän aikaa miettiä, että onko mulla oikeutta, varsinkaan tällainen hame- ja mekko-ihmisenä kolmansiin housuihin, mutta valitettavasti ne ainoat omistamani farkut on nyt viime aikoina revenneet haaroistaan sen verran rujon näköisiksi, että niitä hädintuskin kehtaa käyttää ihmisten ilmoilla, joten tässä sitä ollaan. Tähän projektiin mä otin kaavan Suurikäsityölehden vuoden 2021 viimeisestä numerosta. Kyseessä on siis housuhame eli hyvin leveälahkeiset housut. Näissä housuissa on taskut molemmin puoliin sekä kuminauha vyötärö eli vetoketjua tai nappeja ei tarvita. Kankaaksi mä halusin jotakin laskeutuvaa ja melko arkista, koska nämä eivät ole juhlahousut vaan ihan jokapäiväisessä elämässä käytettävä vaate. Päädyin kangaskaupan myyjän avustuksella tähän kylmän vihreään puntoneulakseen, joka on kuidultaan viskoosi-polyamidisekoitetta ja melko painavaa, eli ei siis mitään kesähelteiden kangasta. Kaikki tässä projektissa käyttämäni tarvikkeet on listattu videon kuvaukseen. Ensimmäinen asia, mitä kankaiden kanssa pitää muistaa tehdä, on kutistaa ne, eli laittaa pesukoneeseen. Tämä on nyt käynyt 40 asteen pesussa, kuten rypystä voi päätellä, ja tää on nyt sitten toivottavasti kutistunut siihen kokoonsa, missä se tulee jatkossakin olemaan. Ja nyt sitten silitään nämä rypyt pois. Jäljensin kaavat lehden kaava-arkilta erilliselle paperille, leikkasin ne, kiinnitin kankaaseen ja leikkasin kankaat ohjeen mukaisilla sauman ja päärmeen varoilla. Tämä vaihe on lyhyesti selitetty, mutta siihen menee aina melkeinpä enemmän aikaa kuin itse ompelemiseen. Kaavat on nyt, tai siis kankaat on nyt leikattu kaavojen mukaisesti ja nyt mä teen semmoisen asian, mitä mä en ole vielä toistaiseksi mun käsityöprojekteissa tehnyt, mutta joka olisi ihan todella hyvä tehdä, on siis se, että mä oon siis leikannut nää ihan pelkästään niin kuin saumavarat siis silmämääräisesti. Merkitsen niin kuin tuolla räätälinidulla nämä kaavojen reunat ja sitten muut mahdolliset merkit
mitä pitää ottaa ommellessa huomioon, jotta sitten kun mä poistan nämä kaavapaperit ja rupean ompelemaan, niin mä tiedän tasan, että mistä kohtaa mun pitää saumat ommella ynnä muuta vastaavaa, koska aiemmin ongelma on ollut ehkä just se, että koska mä en ole merkinnyt näitä saumavaroja tähän kankaaseen, niin sitten mä oon ommellut vähän siitä sivusta ja ne saumavarat on ollut ehkä sitten liian pienet tai liian isot ja sitten se lopputulos näyttää vähän väärältä. Kaikki ei mene ihan niin kuin mittojen mukaan, mutta nyt kokeillaan tämmöistä vähän tarkempaa tapaa. Mä tein nämä housut koossa 42 ja tähän väliin pieni sananen koon valinnasta. Muistakaa hyvät ihmiset jokaisen ompeluprojektin kohdalla ottaa ne sen hetkiset mitat itsestänne tai siitä ihmisestä, jolle sitä vaatetta olette tekemässä. Verratkaa niitä mittoja sitten siihen kaavan tai lehden mukana tulevaan kokotaulukkoon ja valitkaa vaatekoko näiden tietojen perusteella eikä esimerkiksi sen perusteella, että minkä kokoisia olette ollut vuotta aiemmin tai minkä kokoisia vaatteita ostatte kaupasta. Vaatekoot nyt muutenkin vaihtelee vaateliikkeestä ja vaatemerkistä toiseen ja saatikka sitten kun tehdään ihan käsityönä omia uniikkeja vaatekappaleita. Voin kokemuksen perusteella kertoa, että ärsyttää aika paljon ensin tehdä iso työ jonkun ompeluprojektin eteen ja sitten sitä vaatetta sovittaessa huomata, että tämä ei muuten istukaan ihan niin kuin pitäisi. Sitten oli aika ottaa vihdoinkin ompelukone esille. Valmistelujen jälkeen ensimmäiseksi näistä housuista ommeltiin taskut. Pieni välihuomio tähän kohtaan, vaikka mä en ole ommellut kuvasta pari saumaa. Koska siis kaikki, jotka on harrastanut ompelua pidempään, niin tietää, että ompeluprojekteissahan suurin osa ajasta menee johonkin ihan muuhun kuin ompeluun. Ja aika iso osa ajasta menee silittämiseen. Koska siis esimerkki. Mä ompelin tässä tämän yhden taskukappaleen tähän etukappaleeseen kiinni. Tässä on tämä sauma nurjalta puolelta. Ja seuraava vaihe olisi sitten täältä oikealta puolelta kääntää nämä näin ja tikata tämä sauma tästä, jotta siitä tulee siisti ja tasainen. Mutta nyt tässä vaiheessa tämä kangas haluaa olla niin kuin näin päin, tälleen nurin päin. Ja kun mä käännän sen tälle oikealle puolelle, niin se on tommonen hassu kupru tossa. Ja koko ajan kun mä sitä ompelen tätä saumaa, niin mun pitäisi käsillä niin kuin painaa tätä littanaksi, joka on aika hankalaa. Mutta katsokaapa tässä. Nyt tässä on silitetty sauma oikein päin ja tämä haluaa olla juuri näin päin tämä kangas, joten nyt mun on helppo ommella tästä tää tikki tähän ilman, että tarvii ihan hirveästi nähdä vaivaa. Joten silittäminen pitäisi muistaa ihan joka kohdassa. Tämä pieni oppitunti tähän väliin. Ja kattokaapa nyt miten siistejä näistä taas kunsuista tuli. Aivan fantastisia. Ladies and gentlemen, we have pockets. Taskujen jälkeen oli helppo homma yhdistää etu- ja takakappaleet, eli ommella lahkeiden sivu- ja sisäsaumat sekä haarasauma.
Tämän jälkeen housut alkoivat jo näyttää ihan housuilta, mutta hankalin osuus eli vyötärön rakentaminen oli vielä edessä. Etuvyötärökaitaleeseen tuli pieni pala kiinni siritettävää tukikangasta ja sitten piti käyttää sekä aivosoluja että nuppineuloja, jotta vyötärökaitaleen sai kiinnittymään lahkeisiin oikeaan kohtaan. Luulin jo, että että kaikki menee hyvin ja olin leikannut ja mitannut kaikki kappaleet oikein sopivasti toisiinsa nähden, mutta kappas vain meillä on ongelma takavyötärökaitaleen kanssa, eli tää on pikkasen liian pitkä. Ja nyt mä mietin, että mitä mä teen tämän ylimääräisen osan kanssa. Tää on siis keski-taka-kohta. Mä mietin, että jos mä laskustan tän, niin kumpaan suuntaan mä sen laskustan. Se tulee vähän sivu keskilinjasta. Yksi vaihtoehto olisi ehkä leikata tää auki tästä ja laskustaa nää niin kuin kummallakin puolelle, mutta sit siitä tulisi vähän ekstra ompelemista ja se ei olisi enää niin kestävä sitten tämä sauma. Joten tuota täytyy tässä vähän mietiskellä. Mutta muuten on oikein sopivasti mennyt tää vyötärökaitale tähän vyötärölle. Mä siis tässä just sitä kiinnittelen nuppilaudolla ja sitten vaan ommellaan tästä ympäri ja jatketaan tän vyötärön rakentamista. Vyötärökaitaleen sisälle tuli tosiaan kuminauhaa, jonka pujottaminen onnistui parin yrityksen jälkeen hakaneulan ja pitkän sukkapuikon avulla. Kaitaleen viimeistelyn jälkeen olikin jäljellä vain lahkeiden päärmäys ja vaate oli valmis. Ja näin syntyivät ihanat leveälahkeiset housut. Mitäs tykkäätte lopputuloksesta? Mun mielestä nuo housut on siis todella mukavat. Niissä on se erittäin kätevä, joustava kuminauhavyötärö, mikä helpottaa pukemista ja auttaa myös siihen, että jos kehon koko muuttuu, niin ne housut sitten mukautuu siihen. Noi housut on myös todella kivan näköiset ja mä oon erityisen tyytyväinen siihen, miten tarkasti ja huolellisesti mä osasin tehdä kaikki pikku yksityiskohdit ja ompeleet sinne siten, että se oikeasti näyttää niin kuin hyvältä se vaate. Kiitos oikein paljon, kun katsoit videon tänne ihan loppuun saakka. Jätä peukku, jos tykkäsit, ja jos haluat oikein ilahduttaa tämmöisen pienen YouTube-kanavan pyörittäjää, niin kirjoita myös kommentti ja klikkaa itsesi tilaajaksi. Mulla on jo aika pitkä lista erilaisia käsityövideoita, joita mä oon aiemmin tälle kanavalle tehnyt. Totta kai jätän jo soittolista linkin tonne alas, ja kenties sieltä löytyy jotakin semmoista, mitä voisit katsoa seuraavaksi. Mua voi seurata YouTuben lisäksi myös Instagramissa, Blue Skyssa ja Steamissa. Ensi kertaan! Tämä paketti avaaminen on just aina näin helppoa. Jaha, come on.